Matrixin valmistama Big Micro Multiprogrammer on laitelevy, joka tarjoaa mikroohjaimelle valmiin toiminta-alustan. Piirilevy tarjoaa mikroohjaimelle käyttäjännitteen ja kellosignaalin sekä pääsy mikroohjaimen kaikkiin signaalijohtimiin. Multiprogrammerin avulla mikroohjaimeen voidaan ladata konekielinen ohjelma ja sen toimintaa voidaan tarkkailla reaaliajassa. Multiprogrammeri tarvitsee toimijakseen mikroohjaimen, joka suoritettavan ohjelman mukaisesti käskyttää elektroniikkaa, teholähteen, joka tarjoaa tarvittavat käyttäjännitteet elektroniikalle, ja USB-kaapelin, jolla saadaan yhteys PC-tietokoneessa toimivaan ohjelmistokehitysympäristöön. Multiprogrammerissa on tarvittavat liittimet sovellusten rakentamiseen. Kortilta löytyy jännitteen syöttöä varten DC-laiteliitin ja tietokoneyhteyttä varten P-tyypin USB-liitin. 5 kappaletta 9-pinnisiä D-liittimiä, joilla päästään kiinni mikroohjaimen signaalijohtimiin. Erikokoisten mikroohjainten kytkemiseen levylle löytyy 4 erilaista mikropiirikantaa. 4-paikkainen ruuvikiinnitteinen riviliitin, jolla voidaan syöttää jännitteitä ulkopuoliseen elektroniikkaan. 2 kappaletta 2 mm banaaniliitin paikkaa myös jännitesyöttöä varten. Kortin toiminta-asetuksia päästään muuttamaan 4 eri piikkirimoista tehdyn liittimen avulla. Haluttu asetus valitaan oikosulkupalan eli jumperin avulla. Asetukset ovat mikroohjaimen käyttäjännitteen valinta 3,3 tai 5 volttia. Ulkopuolisen tehosyötön valinta USB-väylästä tai erillisestä teholähteestä. Ohjelmointitavan valinta ICSP-liittimen tai USB-väylän kautta. Mikroohjaimen kellopinnien käyttötarkoitus, joko kellosignaali tulona tai AD-muuntimen tuloina. Multiprogrammerissa on myös 4 merkkivaloa. Power, joka ilmaisee käyttäjännitteen tilan. ICD, joka kertoo onko käytössä virheenjäljitystoiminto eli depukkaus. Test, joka kertoo onko käytössä reaaliaikainen signaalien tarkkailu, niin kutsuttu ghost-ominaisuus. Ja probe, joka vilkkuu kun mikroohjaimeen ladataan koodia. Ennen multiprogrammerin kytkemistä käyttäjännitteeseen pitää kortille asentaa valittu mikroohjain. Big Micro Multiprogrammer tukee Microchipin 8-bittisiä Big Micro-ohjaimia. Esimerkki kortillemme asennetaan 40-pinnisessä kotelossa oleva Big 16F1937 mikroohjain. Mikroohjain pitää asentaa oikeinpäin alustalleen. Oikea asennussuunta on merkitty mikroohjaimen koteloon ja piirilevylle U-muotoisella lovella. Asentamisessa pitää olla huolellinen, ettei mikroohjaimen komponenttialat pääse vääntymään. Mikroohjain pitää painaa tiiviisti kiinni mikropiirikantaansa. Kortin käyttöä varten levylle pitää kytkeä käyttäjännite ulkopuolisesta teholähteestä sekä USB-kaapeli. USB-kaapelin kautta saamme yhteyden PC-tietokoneeseen, jonka avulla voimme ladata mikroohjaimeen tarvittavan konekielisen ohjelman koodin. Jotta multiprogrammeria voidaan ohjelmoida Windows-tietokoneessa, pitää ensin asentaa tarvittava laiteajuri. Windows 10 tunnistaa itse tarvittavan laiteajurin ja lataa sen internetistä. Asennus on täysin automaattinen. Kun kaikki tarvittavat valmistelut ovat tehty, voidaan multiprogrammerilla rakentaa haluttuja sulautettuja sovelluksia. Tässä esimerkissä ohjataan 8 ulkopuolista lediä päälle ja pois.